No niin, terveistä kaikille, mä oon Kossunut 7. Nyt mä jatkan tätä Resident Evil 7. Ja viimeksi mitä me nyt tehtiin, me fightattiin se yhtä hämäkki muijaa, nyt Kani älä korjaa mua. Niin taas Kani täällä ryhmässä, ja viimeksi me löydettiin täältä jääkaapista se pää. Ihana pää. Niin, ja sit tässä päässä lukee, että the pig is waiting for you in the dissection room, bitch. Eikä meidän pitäisi mennä sinne dissection roomiin. Ja mun mielestä on se sen ison talon sisällä. Ja mulla ei mitään hiiliä. Mä löysin jostain tää steroidi jutu. Okei, no mä veen tästä steroidi jutu. Okei, no tää antoi mulle täydet heltit. Okei, no ne. Niin, katsoit. Kun vedetään vähän erilaisia aineita, niin tulee täydet heltit. Niin joo, oota. Meikäkin aina joka aamu vetää sen jukkernaut. Jaa, oota, onks? Mä nyt menin tän ison talon sisään. Ja mä en yhtään tiedä, onks se täällä. Ja mä oon niin paljon kuumottaa liikkuu täällä isossa talossa. Ja mulla ei muuten mitään kutemaa aseessa, jos sitä tienne. Ja täällä narisee kaikki paikat. Kossu. No. Itse asiassa mun täytyy vaihtaa se, että mä vedän jukkernautta heti aamusi. Ottaa quick rewindin. Mä oon saanut samaan tien pystyä. Niin joo. Missä on dissection room? Mä yritän katsoa niinku karttoja, mutta niinku... Mä en näe yhtään, missä olisi dissection room. Joo. Joku koputtelee ikkunoi. Se on varmaan tuuli. Oh Jesus! Oh Jesus! Semmonen limamonsteri hyppäs alas. Ja mulla ei oo... Ai miksi mä fightaan? Tai kun mulla ei oo kuteja. Mitä mä teen tätä vastaan? Mä... Saa grillu. Ai saa, mä lyön sitä. Kuole, mä en osu täällä puukalla. Et puree mua oikeesti, sä oot niin ärsyttävä. Mä menetin mun helttejä taas tästä. Kuole. Monta hittiä tää ottaa. Ai saa, mä kuolen tälle. Oot sä tosissas. No en kuollu, mutta mä oon taas ihan punaisella. Että mä käyn tsekkaa tää huone, kun mä... Täällä mä kävin silloin kerran. Et oisko täällä jotain... Hikisukkia, niillä mä en tee mitään. Onks mä tänne jättänyt mitään? En oo näitä vanhoja, mitä niinku... Mä tarvitsin yrti, niin mä voisin tää hiiliä. Sen mä tiedän, mut kun en mä löyä mitään hiiliä mistään. Tonne alas ryömimään mä en taida lähteä. Mut niinku, come on man! Oikeesti mulla on niin mä oon niin huono nytten kutien kanssa tässä pelissä. Niinku näkyyks täällä kartassa missään? Dissection room, näkyy drawing room, incinerator room, dissection, gallery, greenhouse, tuli kun laundry room, garage, dining area, living room, pantry, main hall. Mitäs mä menen yläkertaan? Mitäs mä menen yläkertaan, mut oikeesti, mä oon ihan punaisella. Tossa joku luukku. Mä nopein vähän löysin saappaa. Oikeesti tää peli on niinku... Tonne alas pääsis. Mut mä en kyllä sinne oo lähdössä. Ei kai kuumota. Ei! Eihän mua ikinä kuumota, kun mä pelaan tätä peliä. Tykkää Outlasteista paljon enemmän. Juu ei. Taas joku koputti ikkunaa! Oikeesti, mä vihaan tätä peliä. Tää on kyllä cool peli, mut niinku mä vihaan tätä peliä. Ja Kanilla on VR, niin... Otan sit jo täällä dissection room. Recreation room. Ei täällä, mä en löy mistään dissection roomia. Missä? Helkutissa on dissection room. Tässä on käärme. Tässä on käärmeovi.
Onks mä löytänyt käärmeavainta? En, sitä avainta mä en ole löytänyt. Mä oon löytänyt Crow ja Skorpioni. Ja tää koko talo on näitten liman peitossa nytte. Oh fuck. Tiedätkö, missä on tota semmonen niinku menee rappuset ylös, mutta siinä on semmonen niinku vähän niinku olohuone. Ja joo. Sitten okei, tuolla kuuluu jotain popitusta. Ai niinku mitä portaat ylös? Siinä, tässä siinä on tämmöstä huoneistossa on niinku rikkinäistä. Lähetty. Tässä Ja rikki. sitten oot sä tehnyt sen kohan, missä sun piti, oliko se, että vaihtaa se haulikko siihen patsaaseen tai se semmonen mistä. Oota. Mä avaan autotallin oven. Niin mitä mä pitää tehdä? Jesus Christ, mä säikin sen, kun iske aivosti tuolla. Se aivosti meni kuulostaa ihan huudolta. Jos se kuulisi. Joo, kuulin. Niin, mitäkään. Mä luulen, että sun täytyy mennä tommoseen olohuoneeseen, missä... Liva Monster! Tota... Minne? Tuolla... Sanoja. Nopee. Sanoja. No se on... Se on siis tommonen niinku... Tota... Onkohan toi sama huone, missä tota... Joko se oli se isä tai äiti, niin sä juokset sitä karkuun siellä. On semmonen... No siellä on siis semmonen, että siellä on... Hyvä, portaat ylös, pääsee siellä portaissa juoksu. En mä tiedä, mikä se talon kohta on, mutta se on tommonen tosi avonainen. Ja sitten siellä on esimerkiksi patsas, semmoisen kaltereiden takana luultavasti. Ja siellä on muitakin semmoisia niinku esineitä. Mä en yhtään tiedä, mitä sä tarkoitat. Sittenhän tää menee hyvin. No siis niinku, mä varmaan veikkaan, että sä tarkoitat tätä taloa, missä mä oon. Tai niinku... Ja mä en yhtään tiedä, minne se limamonsteri meni. Niinku tää talo, missä mä oon, niin tässä on tämmönen, kun sä menet sinne sisään sitä etuovesta, niin se on tosi avonainen. Siinä. Ja... Niinku portaat menee ylös täältä. Täällä on eri kohdissa portaita. Joo. Niin? Ja... Siinä on vissinkin siinä keskellä huonetta jotain sohvia tai... No tämmösiä tuolia ja sohvia, joo. Joo. Niin sitten... Siinä on semmoinen oviaukko, jossa näkyy, kun menee sinne huoneeseen tavallaan, siinä näkyy joku pysti ja siinä on joku esine. Joo. Siinä huoneessa, mitä se päästä eteenpäin. Siellä on semmoinen, niin kuin, mistä sun pitää mennä niin kuin, sivuuttaissuunnassa pois. Aa. No kyllä mä tiedän sen paikan. Pitäis mun mennä sinne. Kyllä mä tämän paikan. Siellä on ainakin joku ovi ja alakerta. Ovi alakerta, oo. Oh, varmaan sinne, eikä siellä on tosi paljon limamonstereita. Mun pitää mennä tallentaa johonkin. Epäilemättä. No viimeksi kun mä olin siellä, mulla meni hermot, koska mä kuolin siellä miljoona kertaa. Nopee, jos löytyis yrttiä josta, yksi yrtti kelpaa. Eipä löydy. Sä voisit leikata tommosen selityksen pois sitten tosta. Ei ollut hyvän kuulosta. Ei, me pidetään se siinä. Saat auttaa mua, koska tää peli on tosi vaikee. Combine items tolleen. No niin, nyt me saatiin hiiliä. Ja mä taas hiilaan nytten niin täydet HP, ja sit kohtelee limamonster, joka hakkaa mut. Mun mielestä täällä piti olla joku seivauspointti. Mä en oo varma. Kolikko. Joo. Niin täällä on paljon limamonsteria. Onks se tämmönen... Mä kuulen... Ui saa, mä säikän tota saakelin... Tota... Jotain tauloa jostain tyypistä. Ja täällä on tallennuspointti, niin mä menen tänne. Mä tallennan täällä, niin mun jonkunlainen edistys tässä videolla, niin... Saadaan tallennettu. Haluatko tallentaa? Kyllä, kiitos. Tää peli on, niinku, mä tykkään Outlastissa ehkä sen takia, koska se peli siinä, niinku, tää on vähän vapaampi, mistä mä tykkään ja en tykkää samaan aikaan, kun se on, tekee tästä pelistä paljon vaikeamman. Niinku, kun tää on silleen, kun Outlastissa ei oo, niinku, tässä on monta vaihtoehtoa sille, mitä sä voit tehdä, niinku, sulla voi olla paljon kuteja.
Ja täällä on ihan helvetin pimeitä. No. No, Kani. Jos mä pelasin tätä VR:llä, mä lopettaisin 5 vuotta sitten. No. Älä nyt. Me pelataan tai jossain vaiheessa lävetä VR. Eikä. No sä saat pelata ainakin. Ja, no mieluummin mä pelaan tuota kuin Outlast. Hetkinen, Dissection Room. Joo, se on täällä. Mun pitäis mennä tästä vasemmalle, sitten oikealle, suoraan. Ei, mä tiedä mitä reittiä. No. Eiku, tästä vasemmalle, sitten tästä yhdestä ovesta, Boiler Room. Sun pitää kääntyä jostain oikealle, missä on semmonen hevostaulu. Joo, mutta mä vaan pelkään, että niitä limaa oh no, latausjuttu. Oh! Joku paiskaa jotain. Oh no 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 no. Tiedätkö mitä mä löysin? Mä löysin Boiler Roomista sen tosi vanhan mummon. Ei, mä löysin sen mummon. Tiedätkö sen mummo? Tiedä, sen mummo on kaikista paras. Mutta tää mummo on kivoin, kun se ei tee mulle mitään. Mun pitää mennä tän huoneen läpi, tänne. Okei, tää on tää paikka, missä mä taas niitä kuuluu jotain ääniä. Täällä on kaikki niinku raskat tämmöset Oh, what the fuck? No, what the... Oh, sattis, mikä sä on? Mikä sä on? Ai, saa, mä kuolen täällä. Se hyppäs seinän läpi. Ei, mulla ei mitään asetta vastaan. Mulla ei oo mitään asetta vastaan. Ja mä kuolin. Mulla ei oo mitään asetta tyyppiä vastaan. Mun pitää jotenkin vaikka löytää kuteja tai jotain. What the fuck? Mitähän sähköshowta tuolla tapahtuu? Tässä yhdellä ovella... Täällä on kunnon popit. No okei. Mä en tiedä noista aseista, kuinka paljon siellä aseita on. Okei, mulla on 10 jotain kutia pistoolissa. Nää taitaa olla näitä enhanced ammoa, mä taisin tehdä ne. Okei, nyt meillä on ammoa, niin mä voin nyt mennä takaisin sinne. Ja katsotaan, jos 10 kutia pistoolissa ja puukkaa auttais tappaa toi yhden heipa. Mut joo, nyt mä pistän kameran takaisin päälle. Nyt tää taas kuvaa. Nyt meillä on 10 kutia. Sitten nää limatkin liikkuu täällä. Okei, moro mummeli. Ois läppäis toi mummeli nyt hyppäis vaan, pistä kipäättäis. Hyppi. Mä kuulin pientä huhua, että se mummeli ois jonkinnäköinen bossi jossain vaiheessa. No mä veikkaan kyllä, mä katson koko perhe on bossi, et älä nyt se niinku ala sitä niinku sanomaan, mutta joo, mä... Siis, joo, mut siis en mä usko, että se on kuitenkin tähän peliin laitettu, niin että se olisi oo, se tyyppi tulee. Mä nyt menen sitä seinää päin. Exco! Ai saa, se hyppää suoraan mun päälle! Mä sain se! No niin. Kai. Joo. Saakeli. Mä sain sen. Niin, mulla jäi 4 kutia, että ollaan aika... Okei. Nytkö me ollaan tuolla Dissection Roomissa? Katsotaan nopea karttaa. Dissection Room on... Täällä. Kuka? Aataan tää... Joo, että eikö tossa on tuo kyttä kuollen? Joo. Nyt kukaan ei tuu... Se on kiva, nää automaatti ovi. Pitäisikö itekin hankkia omaan kämppään? Pitäis mennä joka ovi ihan itestään kiinni. Missä on Dissection Room? Mä nytten missä siis? Tossa on käärmeovi kyllä. Se on lukossa. Me tarvittais siihen. Mä näyttäisin missä sen Dissection Roomin. Onks tää Dissection Room? Ei tää. Sä oot siinä missä poliisiruumis on, niin sä oot oikeassa paikassa. Okei, okay, joo, mä lähdin siellä. Nyt mä oon taas siellä. Oh no. Mitä mä täällä? Tutki sitä poliisiruumista vähän tarkemmin. Prove your real man. Stick your hand down
Mun pitää laittaa, pitääks mä laittaa mun käsi sen pää? Oh no, mutta laittaa se. Oh, mä laitan mun käden sen pään. Missä se pää Osa oli käydä se? Tuo hihot. En ihan kunnolla. Sorry. Tarkoittaako tää, että me ollaan nyt pestiksi? Mä sain käärmeavaimen. Nonne. Huva huva. Nyt. Okei. Okay. Oh, no, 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 no. Miten mä pärjään? Mä sain sen avaimen. Mut nyt se tuli kaksi limamonsteria. Ja ne on tossa oven takana. Osaaks ne avaa ovia? Toivottavasti ei. No toivottavasti. Jos ne on kato ryömiötä, niin... Ei oo ryömiötä, ne on niitä normityyppejä. Oh. Ja mulla on 4 kutia pistoolissa, ne vaan venää tuolla oven takana. Ja mun pitäis löytää 2 keycardia, koska mä tiedän, että missä oli ne sähköbileet, niin siihen tarvii niitä. Ah, nyt mä tarvii, mitä sä teet, että puhuu pig, joku poliisi. Ne kuuluu vielä tuolla ulkona. Mut mulla ei mitään chanssiä kyllä niitä vastaan. Et mitä mä teen? No mä suosittelen, että yrität tota, avata se ove ja lähteä juoksemaan. Okei. Okay. Ah, siinä on ryömiä tyyppi nyt myös. Se yhden... Wow, se glitsaa! se glitsaa tosta ovesta läpi. No niin, tää on reilu peli. Voinko mä ampua sitä tosta ovesta läpi? Nope. Siinä meni yksi kuti. Se oikeesti, jos sulla on epilepsia, niin älä katso tota tyyppiä. Epilepsia monsteri. Se oikeesti glitsas tosta ovesta läpi. Ja se vaan niinku venaa mua tossa. Terve, voit sä lyö mua seinän läpi? Et. Enkä mä voi vähän vahingoittaa sua. Ja tämä... Oh, se glitsas sinne sisään! No, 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 no! Liiku! Kun mä laitan liveä, liiku! Nyt on paikat kipeet, mä menen väärään suuntaan, minne mun pitäis mennä, mutta mä en tiedä minne mä menen, koska nyt sillä on tyypeillä, mä pääsen minne käännyt, pääsikö tuosta ovesta, sanoit että siitä ovesta pääsee nyt sinne. Okei, okay, mä oon täällä paikassa, missä mä fightasin sitä miestä silloin. Oh. Anteeksi, jos mä puhuin liian lujaa, ettekö ymmärtänyt mitä mä sanoin. Tuliko susta keikki? Joo, ja mä potkasin vahingossa tota ruumissäkkiä, sorry. Ja mä oon nytten tässä isossa häkkipaikassa ja mä menin niinku taaksepäin. Mun pitäis mennä tonne suuntaan. Missä sun pitäis mennä sinne mistä sä tulit. Ai mistä mä tulin? Eikö siellä... Mistä sä... Ei kun mä menin sinne... Mistä sä tulit? Mä menin... No, mut jos sä menet tallentaa. Niin. No joo, mutta älä spoil... Älä nyt spoilaa, kun tässä on käärmeovi tässä ihan vieressä. Mulla on käärmeavain. Okay. Niin, nyt ei ymmärrä näitä. Tää oven takana on ihan loistavia asioita. Tää taisi vaan avata mut niinku... Joo, tää avasi mut uloskäynnillä. Et mä meen kuitenkin takaisinpäin. Okei. Okay. Onne. Mut nyt mun täs päästä tältä pois elävänä tältä alalta. No, nyt kuuluu jotain pahoja ääniä. Juokse. Mä oon niin lähellä. Ai helle! Kuole! Mulla loppu kunit! Pysy siellä! No! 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 Avaa ovi! Pysy siellä! Nyt mä menen tallentaa! Sä et tuu sitä ovesta. Onneksi ne ei osaa käyttää ovea. Onneksi ne glitsaa nyt ovien läpi ihan kivasti. Ja mä oon niin kuollut. Mä oon niinku niin... Verta on niin paljon näytöllä, ettei näe mitään muuta kuin verta. Tallennetaan tähän, kiitos. Et jos mä kuolen, niin sitten päästään jatkaa tosta. Tässä pelissä pitää tallentaa niin paljon. Joo, siis kun... sitä mä just tarkoitin. Että... Joo, joo, mä vaan se käärmeovi vei mut silleen kiertoreitillä silleen ulospäin. Ja niin kun mä tiesin, että joku tulee kokblokkaamaan ihan siinä ovessa. Niin, mut mä oikeesti tarviin kuteja. Joo, mun tyyppi niinku ontuu nytte. Että jos joku aivastaa mun päänä, mä oon kuollut. Toivotaan, että niitä ei flunssa. Ehkäpä. Limamonsteri! No! Se on onneksi ateisti. Et se... Täällä ulkonakin on niitä! Voi herran jumala, mä kuolin. Mä oon kuollut! Mene sinne sisään!
Pysy ulkona. Oni, mä oon täällä taas, mä tallennan vielä tässäkin. Mut kun, ei, mulla ei mitään chancea, mulla ei mitään hiiliä. Mä oon niin huono tässä pelissä. Joten mä tiedän, että... Niinku, mitä mä teen nytte, koska... mä oon tässä asuntovaunussa nytte. Ja... Siellä ulkona pyörii niitä limatyyppejä. Mikä mun objektiivi on? Mun pitää kaksi avainkoodijuttua. Ja mä varmaan tiedän, miten me päästään niinku silleen sinne avainkoodijutulle. Paitsi tässä sais... Tässä sais... Monta kolikkoa mulla? Laitetaan siihen yksi. Mä tarvisin yhden kolikon. Koska mulla on täällä yksi kolikko. Mä tarvisin yhden kolikon, niin mä saisin steroideja taas. Vaikka joku donaa mulle yhden kolikon. Kysy kenet mahtuu tosta läpi ja nappaa se vaan. Vieläkö se venaa mua siellä? Ei kuulu ketään. Oota. Nyt pitää miettiä, Kani. Missä on käärmeovia? Missä mä näin käärmeovia? Mä näin käärmeovia siellä talolla vielä, mut siellä on limamonsteri. Missäs muualla oli? Varmaan sitten siellä, missä mä fightasin sitä muijaa, siellä toisella talolla. Niin siellä on varmaan. Mut meidän pitäis varmaan mennä sinne... Ootko mä muistan? Käärmeovi on siellä yläkerrassa, sen päätalon yläkerrassa. Kani. Mm. Ja mä nyt lähden tästä asuntovaunusta. Juokse! Mä toivon, että se yksi ateisti ei venaa mua siinä ovella. Gotta go fast. Mä oon niin nopea ja värikäs. Mä kuulen sen limamonsterin. Oh, se muodostuu jostain! Ai, siinä yläkerrassa onkin yksi! Mä en jaksa tätä peliä. Ave Maria. Käärmeovi, avaa se äkkiä, kiitos! Kiilto, vai mikä se... Ihana krokotiilihuone! Sä et oo yhtään veressä. Ja tätä ovea ei saa kiinni, joten mä oon vähän pelottaa. Vai saanko sitä kiinni? Saa. Piano on rikki. No voi, passi on hedelmä. Mä oon täällä... Yrtti! Mä voin syö yrtti, koska... Tai no, mä en ihan vielä syö sitä yrttiä, koska sitä löytyy sitä. Olivia stopped his yelling, but sometimes I hear knocking from above. May it really stinks and some weird juice is dripping from the ceiling. Okei, se kuulostaa tosi hyvältä niinku homeongelmalta. Anyway, since I had the time, I changed the remote control to trophy again. Okei, okay, joo. No niin. Mitä mä teen tällä krokotiilihuoneessa? Tai käärme. Jalkapallo. No niin. Ollaan Ronaldoks täällä. Haulikon kuteja! Jee. Ja... Joku koputtaa ovi. Eiku, hear knocking from above. Se on niitä. Ja se puhuu tästä pystistä. Oota, mä tsekkaan nää kaikki pystit. Ku... Onks näissä jotain? Pesäpallo mailla, eiks voiks mä irrottaa ton? Mommy took me to the hospital in town. They took a photo of my head with a weird machine. Mommy bought me a $2.59 piece puzzle from the toy store. Stupid Oliver keeps teasing me. Your crazy head. I lied to Oliver. Let me out. Oletko nyt tässä siellä missä se aula ja missä oli niitä sohvia sinne? Joo, mä oon siellä yläkerrassa. I told him to come over for my birthday party. Then shot him in the attic from a cell by remote control. He changed the remote. Huoneessa kiiturin mummo? Täällä huoneessa ei oo. Okei. Siellä yläkerrassa on myös vissiin toinenkin ovi. Mä säikäin, kun mä törmäilin tuoleen. Niin mitä täällä on? Siellä yläkerrassa, missä on se aula, missä ne sohvat on siinä keskellä, niin siellä on yläkerran ovi, mikä on myös snake ovi. Niin mä oon just täällä. Avasin tää oven, niin täällä on tota... Mä oon täällä huoneessa. Ja tässä ne puhuu jostain remote control. Joo, mäpä tsekkaan näitä... Mut siellä pitäisi olla kiiturimummo. Kiiturimummo? No ei oo kiiturimummo. Ja sitten on iso sänky, sohva. Peili semmonen niinku...
kaappi tai sitten Aa, mä sellaisessa oon varmaan ihan kuulokkeessa. väärässä huoneessa. Mä oon yhdessä toisessa huoneessa. Mä oon tämmöisessä lasten huoneessa. Aa, jätkä meni omaan huoneeseen. Joo, tää on mun huone. Että joo. Katsotaan toi Facecam jaksaa enää kuvaksi, se on 25, missä on kuvannut. Mutta sinne puhui jostain remote controllista ja... Mä menen sen toiseen huoneeseen, se on täällä. Eikö se oo? Mitä se on? Tossa on skorpioni. Tää skorpioni oli tää. Missä se mummo? Tai siinä tossa on toi. Se on niinku keskellä periaatteessa tota. Tää, tuosta yhdestä huoneesta kuuluu se. Mun pitää etsiä niitä keycardseja. Täällä ei ollut enempää tota, ja mun facecam lopetti kuvaamisen. Loistavaa. No, kyllä siellä on käärme ovi siellä. Siellä Yläkerrassa on. yläkerrassa. Siellä skorpionin ovi, mikä mä oon käynyt. Joo, mutta siellä oli myös sitten niitä, että missä pitäisi olla kiituri mummo. Onks mä nyt oikealla? Mä oon ehkä väärällä puolella yläkerta. Joo, siellä on. Noniin. Käydään vielä tsekkaa tää. Noniin. Kiituri mummo. Jep, se on täällä. Vitsi, sä oot nopea mummo. Joo, mutta joo, mun facecam lopetti kuvaamisen, mutta nyt ei tässä varmaan mitään huutamisen arvosta tapahdu. Can shut the fuck up. Mummo, et natise siinä, Jesus Christ. Lockpick, mulla ei vaan tilaa siihen. Oota, voiks mä poistaa mitään? Mä syön tän yrtin nyt, fuck it. Lockpick voi olla tärkeä. Moro mummo. Kenen kuva tää? Tää on jonkun miehen kuva. Lisää yrttejä, mutta mä en nyt voi vetää niitä. Mä taisin ottaa kuteja just. Kaappi, handgun ammo. Mulla ei tilaa taaskaan, mutta... Taas joku koputtelee oviin. The same time as all the clocks. Eikä mun tässä... Oota. Tai no... Jätetään tää tähän, että... Tähän tuo kellotehtävä seuraavaksi, mutta kyllä me edettiin taas jonkun verran. Oli kyllä vähän stressaavaa, et joo, mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin tykätkää, tilatkaa kanava, saattaa lisää. Mä oon kossunut 7. Kani. Ja meikä on Klitska, niin toivottavasti viihdyitte. Se on moro. Ja Haluatko... loppureihdys. No niin, hyvä.